Me kaikki haluamme hyvinvointia itsellemme. Hyvinvointia on, jos kaikilla ei ole työtä. Minä haluan toimia presidenttinä niin, että tulee sitä hyvinvointia. Olen tavannut monia teistä tämän vaalikiertueen aikana. Olen saanut paljon. Saanut nähdä, että on olemassa yhä. Olen nähnyt pieniäkin eri puolilla Suomea. Voidaan kertoa, että tämä ja tämä ja tämä ja tämä asia on nyt vaan hoidettava. Asia ei kuitenkaan ole näin. Minä näen sellaisen Suomen, jossa on vähemmän tasavertainen mahdollisuus ja enemmän hyvinvointia.